Se on kuuluisa perjantai morjens taas, että ajattelin, että tehdäänpä tässä nyt sellainen pätkä, että pikkasen valotetaan näiden Kiinan sahojen, ei nyt tavallaan sanottaisiko innostusta, mutta muuten, että minkä takia niin kuin pääty siihen, että alkoi yhtäkkiä tulee Kiinan sahoja ja niitä sitten alkoi ropailemaan ja koittamaan, että mihin niistä on ja että onko ne tosissaan niin paskoja kuin mitä sanotaan. No, kaikki hommahan alkoi siitä yli vuosi sitten pitkälti, mitä hän olisi ollut, olisikohan ollut elokuun aikaa. Oli tossa itsellä sellainen ongelmavaahtera, 2-3, jos ei peläytti nelihaarainen. Katoin äsken, että katkaisukohdasta, niin olisikohan ollut, ei mikään julma korkeudelta, olisiko ollut 22 metriä, mitä katoin siitä kannosta, noin ihan niin kuin matkamittarilla, että minne se latva tupsahti sitten, ja siitäkin on kyllä videopätkä, että juu, niin siitä sitten katselin, että tuolta netin ihmemaasta, että ketä on sellaisia niin sanottuja ammattimiehiä, että ketkä tällaisia puunkaatoja tekee, että se olisi mennyt niin kuin ehdottomasti omasta mielestäni kiipeilykaatona. Ja no, löytyi sitten sellainen kuin Aku Jelppi ja pirautin sille ja oli muistaakseni jossain urheilutapahtumassa silloin ja sovittiin päivä, että milloin hän tulee niin kuin vilkaisemaan sitä puuta, että kuinka kinkkinen se on. Ja no, Akua tuli katsomaan ja ihmeteltiin ja se oli sitä mieltä, että ei lähde kiipeämään, että on sen verran hötö ja itsekin oli sitä mieltä, että ei, että kun se kuitenkin se oksa sieltä katkea rytkähtää, niin ettei olisi käynyt mitään. Mutta näin jälkeenpäin sitten, kun se puu oli nurin, että se olisi kyllä ihan varmaan melkoisella varmuudella kestänyt, sanotaan 99,9 kestänyt sen kiipeilykaonkin, mutta se nyt olisi taas vienyt enemmän aikaa. Niin. No, Aku tuli tsekkaamaan puu ja katsoi, että minkälainen se on ja sitten oli vähän sähköjohtoa ja kaikkea muuta siinä tiellä ja no, hääpä tuumaskin, että en muista sanamuoto, että paskan marjat, pannaan saman tien sen urin siitä, että minä saan äkkiä sähköjohdot pois tieltä. Toimin siellä kaljamiehenä muulle haaralle, että saatiin vettyne tuonne mettää päin ja itse sitten se iso runko, niin rojautettiin tuohon puutarhaan kaikkien muiden pensaitten ja noiden omenapuitten ja muiden päälle, että menkööt hajalleen, mut saa kuitenkin pois se, että se oli vaarana sille, että kaksi haaranen ja osaksi jo silleen mätä, että kestääkö se enää tulevan talven lumipainoja, mitä ilmeisemmin viime talven lumipainoja sitten ei olisi enää kestänyt, että sitten siinä olisi ollutkin sotku sieltä omenapuitteen ja muiden sijasta, niin ruveta sitä ottaa pois. Ja tosiaan, niin Aku sai puun nurin ja pätkittyäkin muutamasta kohtaa, mitä tarvii enää, ja se oli aika lailla silleen niin kuin erittäin nopeasti toimittu ja läpihuuto juttuna meni. Puu oli äkkiä kellellään ja sit ei ollutkaan eessä kun helvetillinen siivoomiin ja siihen aikaan oli itsellään tämä 40 husse ainoastaan vanhus. Ja tietenkin tuollaisten isojen ammattisahojen, mitä Akullakin oli, oliko 572 husse siinä, millä se saa sen poikki, niin sen jälkeen alkoi tuntumaan, sitten alkoi pätkimään, että kyllähän nyt latvasta
kun sitä alkoi purkaa marjapensaiden päältä pois, niin mut sitten kun lähdettiin sinne paksumpaa osaa jo sahaamaan ja siitä sitten huomautuksena, että kun se oli kuitenkin vaahteraa ja vaikka se oli lehdessä, mutta se ei ollutkaan mitään hötöä ja pehmeätä mätää, kun sitä yhdestä ainoasta kohtaa, vaan että se oli helvetillisen kovaa kuivaa. Ja silloin huomasi kyllä, että nyt ei havupuuta sahata, että ajattelin silloin, että ei jumalauta, minä viittin vanhaa 22 vuotta jo silloin palvellutta husvarnaa polttaa siinä, että kävästää tota puuhilossa ja haetaan nörttisööppingi tilalle. Ja siinä on sattu vielä kaiken lisänä sen verran, sanottaisiko vielä tuuria, että tää oli meidän tien nykyään se on monen mukaan, niin näähän on tarjouksessa jopa vissiin alta 30, kun joku niitä kauppailee. Mutta tämä oli silloin 79 euroa tarjouksessa sen yön ainoan päivän, milloin kerkisi hakemaan sen. Ja se oli silloin 13 tuuman laipalla ja isoa vaahteran tyveet. Sillä he joutui saatana pyörimään ympäri ja pyörittelee niitä pöllejä, että sai yleensä edes katkaistua ne. Mutta siinä vaiheessa, kun alkoi tämä menemään sinne puuhun, niin tuumasinkin tälle Kiina-ihmeelle, että jos se jumalauta kestä tämän puu pistää pätkiksi, niin sinusta ehkä sen jälkeen on niin kuin moottorisahaksi. Ja ainuthan siinä oli ensimmäisiä, kun se tuli niin kuin perheeseen, niin tankin korkkilonus. Pensat ihan suoraan maahan. Siinä oli jonkunnäköinen tiiviste, mikä ilmeisemmin ei ollut edes polttoaineelle kestävää kumia. Se vuoti pensat maahan, sitä täytyy säilyttää kupeellaan. Ja kun se vihdoin viimein saatiin, niin saasin kaikki ne suuremmat pöllit ja pätkiksi. Siinä oli aika saatanan paljon, että kun se oli yksi, kaksi, ainakin kaksi haaraa me kaettiin muuta siitä pois. Ja nekään ei ollut ihan niin pieniä risuja. Ja sitten se isompi niin sanottu varsinainen tyviosa, että kun se oli monihaarainen puu, niin ennen kuin se sai pätkiksi, että siinä tuli monta sataa pätkää. Että, ja tämä mokoma näytti silloin kyntensä, että se jakso mennä. Paljon hussee paremmin sillä 13 laipalla ja puuilo myi halvalla kettinkejä, sillä oliko kympillä kaksi kappaletta, niin niitä ei viittinyt paljon terotella, että heitti uuden ketjun vaan aina paikalleen ja saatiin vihdoin viimein se sotkukasa, että Aku taitaakin sanoa omalla videopätkällään, voin linkata tuohon loppuun senkin, että savotta siinä siivoamisessa, niin. Mutta no siitä tuli taas sekin nyt sama, että siihen tuli sellainen tavallaan maja siihen kannon päälle. Että kanto jätettiin pitkäksi, alun perin oli, että tehdään kytiskoppia siihen päälle, että mistä pääsee havelikolla kouluttaa jäniksiä tuossa pellolla tai rusakoita. Ja no, lopun perin sitten, kun äiti muori sydänkohtauksen kahden aivohalvauksen jälkeen joutui vanhusten parakki jo sitten, ei pysty kommunikoimaan, että siitä saisi mitään tolkkuu, niin siitä tehtiinkin sellainen maja tavallaan niin kuin muistoksi äiteelle, kun se on joskus sen ihan nuorena istuttanut sen puun ja nyt sillä on 92 ikää, että se oli sen verran vanha puu ja tosiaan se siitä mökistä, niin sen verran, mikä siinä alkuvideolla näkyy, että sitten tehtiin saada tavallaan se muistopaikka, että sitten kun se äiti muori sen viimeisen henkäsynkin, siellä on paikka kolottu sinne puuhun tällä sahalla, että sinne saa nyt sitten vaikka jouluna syntymäpäivänä milloin, niin
tulevaisuutta ajatellen, niin polttaa sitä muistokynttilää tai lyhtyä, mikä siellä on. Niin. Mutta, niistä heräs nörttisörppingi, että perkele. Sillä hän tekee jotain ja se aku siinä herätti sitten saman tien taas ukon muutenkin, että lähdetäänpäs katsomaan niin muuten tota tonttia ympäriis. Ja sieltähän löytyi saatana sen toukan syömää puuta vaikka kuinka paljon, että ilkeetä laittaa polttopuuksi sellaistakin puuta, missä alkaa olemaan 80 senttiä se tyvipaksuus, että mutta ei sille mitään muuta voinut kuin lähes tulkoon sanotaan, että Latvaan saakka ihan kuivaa. Niin silloin huomasin, että nyt ei riitä enää laipat, niin ei muuta kuin soitto uittokalustoa. Ensimmäisenä tietenkin vähän piikkareita, ettei muistanutkaan lopun perin, että kuinka liukasta tuo mettä se on, kun oli sen verran lunta ennen joulua, että siellä kaikki rankoja poikitta ja kiviä, että vittu lipsahteli jalat joka suuntaan, että kun siellä kävi harjoittelees, että pienemmällä sahalla silloin taisi olla Timko mukaan, niin ja muisteli, että lopun perin, kun ei ollut taas sitä tehnyt pitkä aikaa, että kuinka rankkaa hommaa se on. No sit täytyy etsiä jo tämmöttiseen. Muistaakseni 18 tuuman laippaa tuli ensimmäisenä. Siitäkin taitaa olla jotain kuvaa, että se nyt meni kuitenkin puuhun ihan omalla vedollaan. Ei tietenkään mikään niin kuin ammattisaha, mutta sitten pitempää 20 tuuman. Ja jakso vetää sitäkin, sanotaanko silleen kohtuullisesti, että kun eihän noissa omissa hommissa mikään niin saatanan kiire mihinkään suuntaan ole. Niin siitä heräs niin kuin näin Kiinan vehkeisi, että vittu näillähän voi tehdä jotain vielä. Ja tämäkin antoi sillä toimintavarmuudella, että se pelas perkeleen hyvin, ettei sille joutunut yhtään mitään tekemään. Ensimmäisen sen noin 20 tunnin ajon jälkeen, että kun se oli niin sattusti sisään saattu minulla, niin sit edittiin niitä kierroksia vähän lisää sinne, josta tietenkin joutuu aina ottaa täysistä poispäin, että jakso olisi kohtuudella vetää, mutta tämä osoitti silloin kuitenkin kyntensä, että niillähän voi jotain tehdä ja sitten niitä alkoi tulee lisää. Joku innostusharrastus ja siitä heräsi saman tien ja sitten kun tarvii pitempää laippaa ihan pakosti, että ei kukaan vitti saatana 80 sentin puuhun niin nakerella 13 tuuman laipalla, että saako sen poikki. Että pitempikin laippa omaa työhön, meneekö se hitaammin tai ei, että sille ei ole paskankaan merkitystä siinä vaiheessa. Eikä oikeastaan, että jos ajatellaan, että ammattisahallakaan se alkaa olla 20 senttiä tyvipaksuus, niin onko sillä hyötyä, että se menee kuin kusi lumee, kun tehdään kaatokolo ja sen jälkeen aletaan kaatosahausta, tekee toiselta puolelta, sen jälkeen tarvii lyödä kiilaa, tarvii olla tunkkia, saha on välissä, sitä välillä urautetaan, ettei se ole enää isomman puun kanssa ainakaan niin kuin itsestäni. Minun mielestä se ei ole ihan sama, kun siellä kaajat 15 sentin karahkan, jonka työnnät nurin, ilman mitään vänkäreitä tai muita, että se on pikkasen sitten eri asia. Että onko siinä sitten niin saatanan kiire siinä, että pitää olla joku helvetin voimakas 500 iivaristiili tai joku muu, että sen saa nopeasti poikki, koska sitten ei kuitenkaan voi saata nopeasti. Täytyy jättää pitopuuta, täytyy ootella. Niin siihen meni tällainen, millä saatiin kaksi niitä vajaa 20 senttisiä itse asiassa enemmän, koska niitä oli muutama koivukin. Koivukin lisää ja sitten tulikin toinen ja tuli pensoni. Pensoni tuli siihen ja sitten tällaisia nörtsiköitä sitä vanhempaa mallia. Varmaan 5-6 kappaletta. Ja kuten huomaa tästä kiinni, jos se näkyy sinne, niin tähän on vaihdettu vanhan mallin katkaisija, koska uudemmassa, mikä tää on, niin tää on täällä alhaalla. Niin se oli niin hätäisiä peukalolla aina painettu, kun siellä laittoi hanskaa, niin se osui hyvin peukaloon.
ja konesammuksia. Ja sinänsä, että niin kiinalainen kuin onkin, niin aika helvetilliset rutistukset kuitenkin vetää käyntiin, että kun rupesi kiskomaan, niin sitten viittynyt, ja tietysti lämpöisenä se lähti sitten, että lämpöisenä lähti hyvin, niin siitä se oikeastaan tuli näihin, ja sitten se halpuus siinä, että jos se maksaa 99 tai 79, niin siinä, että sillä voi periaatteessa tehdä mitä tahansa, että jos siitä oli 2000 metrin mukaan, jos se olisi tiltannut, olisi ottanut laipan pois ja ketjun, jos se oli 20-tuumainen, mikä oli kalliimpi kuin saha, ei jättänyt sahaa sinne mettään tai heittänyt sinne kuulun navetan taakse, että paskaako tätä, että kuitenkin sen verran halpaa, että ihan eri asia. Että jos tässäkin se olisi vaikka 1050 husse, niin silloin sitä itsekin naureskeli itseä, että siinäkin jotain järkeä, että tilalla pitempää laippaa siihen, kun olisi kuitenkin suhteessa siihen, että se olisi 10% sahahinnasta vähän reilut. No ei nyt reilut sentään, mutta kuitenkin niin. Kun se, että maksaa ketjut ja laipat enemmän tai ketju ja laippa kuin itse saha, että se tuntui vähän järjettömältä, on sitä mitään saatanan tolkkua, että ei sitä päässyt. Ei sitä päässyt niitä kuitenkaan, että niitä oli koivuja kaikkea, mitkä oli jo siinä kunnossa, kun se aku perkele herätti, että täytyy ruveta katselemaan ympärille, ja niitähän oli paljon, kun oli vaan katseltu tuonne nurmikolle sitä golfipalloa, niin siitä heräs niihin ja tai näihin kinuskeihin se into tosiaan, että koitetaanpas niitä, ja niitä alkoi kertyä enemmän ja enemmän, ja tosiaan, että voipi tehdä sitten niille mitä huvittaa, sen enemmän rahallisesti kärsimättä, ja kaikki on kuitenkin niin kuin toiminut vallan helvetin hyvin, niin kuin tämäkin niin ihan täysin moitteetta koko ajan, ei ollut polttoaineletkuissa, ei kaasarin kalvoissa, ei missään. Tankinkorkin tiiviste on uusittu, että niitä saa hydrauliikkaliikkeestä mistä tahansa sopivan kokoisia lattaorenkaita tai muuttaa, ottaa korkista pois pikkasen hiomakoneella, jos on nauhakone tai joku muu mirkkeli, mikä tahansa, että se menee tuonne syvennykseen. Niin silloin se ei kuse alle. Tähän on vaihdettu vaan latta-O-rengas. Tai ei se O-rengas, mikäli et tiivistä sit onkin nimeltään. Niin ei sitten kuse alle. Niin se oli näitten päällimmäinen se kiinalaisten tarina, että mulle ja sit tuota. Eilenä tuosta tehtiin naapurin kanssa vähän vaihtokauppaa, että sille oli tullut tällainen 40 husku, ja se ei tähden mistään säöistä huolimatta. Ja siellä paikan päällä viime kesänä sääsinkö parhaimmillaan 3 kertaa tämän päivän aikaan. Ja ei. Ei jumalauta, niin ei suostunut ottaa ja käymään, niin sitten ihmeteltiin eilenä sitä, että mulla ei ollut mitään muuta kuin, että olisin saanut tuota kahvan takia. Et kun ei tupannut kahvaa löytyy mistään, ei saa kirppiksiltä eikä mistään muualta, ja 58 olisi ollut oikea hinta, tai siis uuden hinta vielä, mutta olisi saanutkin kyllä tilaamalla, mutta kun oma meni päreiksi, kun kuvittelin, että täälläpä onkin tuo alumiiniputki sisällä, mutta kukaan ei tullut tollulle sanoneeksi, että paska siellä mitä alumiiniputki on, että pelkkää muoviin, niin hää mennä raksahti poikki, niin sitten tuli
tuli tosissaan naapurin isännän kanssa, tehtiin vähän vaihtokauppaa ja tuli tällainen, se ei suostunut siellä käymään, ei millään konstilla. Ei tullut kunnollista kipinää, eri tulpillakaan, ei millään. Mä sen purkasin siellä niin kuin normaalit, katoin noin läpi tuolta, mitä nyt vaan voi olla, niin en nyt ihan atomeiksi purkanut, mutta kuitenkin niin 3-4 otteeseen ja ihan sama. Sama, että nyt meille tuli tästä vaihtokauppa, että meni yksi akku saa siinä vaihossa ja no, tietenkin itteni tuntien, niin minä en antanut periksi, kun tulin kotia tähän ja ensimmäinen normaali sää, tietenkin kannupensa, mitä sinne oli laitettu, tämä kaksi, tämä nyt on pienkonepensa. Se lähti heti pois tuolta tankista oma sotkemaa tilalle. Sen jälkeen ei korjaantunut. Katoin Puolan välyksen. Muutin Puolan välyksen ensin pienempää suuntaa. Ei tullut kunnon kipinää. Sitten pistin Puolan ja vauhtipyörän eli magneeton väliin 0-30. Sen jälkeen löytyi kunnollinen kipinä. Mutta ei vieläkään. Ei vieläkään suostunut yhteistyöhön. Sen jälkeen pantiin oikeastaan 1000 pillun päreis koko saa, että kampikammio ei avattu, koska katoin niin sanotun alipainetestin sekä ylipainetestin, että mitään vuotoa ei ollut. Ja siihen käytin tuota vuoroilmaisuspreitä, mitä käytän noissa nestekaasuvehkeissä. Niin sitä ei ollut vuotoa niin kuin Stevojen puolella, eikä tuntunut, ja puristukset oli kuitenkin hollillaan. Sitten kaasari atomeiksi, ei neulaventtiileissä mitään vikaa, se oli oikealla korkeudella, ettei bensanpinta ollut liian ylhäällä. Puistus sille vaan, kalvot oli hyvässä kunnossa, ei muuta kuin uudestaan kasaa, perussäöt. No voisi sanoa, että perussäät periaatteessa kierros ja 1/4 toista ja toista kierros ja vähän enemmän. Ja sen jälkeen se lähtikin tulille. Tulille ja sit siihen pantiin. Ja vittu lessa, että kuinka verskis kunnossa on, niin pantiin bensoonin 20-tuumainen laippa ja sillä jaksaa mennä, että kun ei ole mitään, että on ihan vakiketju, että niin sanottu tehdasketju. Niin jaksaa mokoma mennä silläkin, että tuollaiseen testipuuhun, niin ihan samalla tavalla kuin 13-tuumaisella, että kuten olen vissiin sanonutkin, että ihan yhtä monta piikkiä siinä määrätyllä ketjunopeudella syö sitä puuta kuitenkin paksuista riippuen, että sama sitten, että jos se on 25 sentin puu, että onko siinä 13 vai mikä se laippa, että pyörittämiseen. Jos pitempi ketju vie vähän voimaa, mutta tuntuu, että kyllä tämä ainakin reagoi heti kaasuun. Ja ottaa täydet varmit, että. Ja asiaan näin silleen, että jos se niitä harrastaisi, että olisi pelkkää sen verran vähän mettää, että jos joutuisi ihan niin kuin oikeasti sahaamaan. Sahailemaan sille, että joutuisi tekemään vaikka pihapuun kaato jotain muuta, tai tekisi, joutuisi tekemään mitä hän ei joudu, niin kyllähän kaikki olisi silloin mulla sahat. Ei mitään kiinalaisia sahoja, vaan siinä tosiaan joka ainuassa sahassa lukisi tämä Husqvarna. Että kyllä sen verran olen näihin vannoutunut Husse kuitenkin, sanotaanko, voisi sanoa jo mies, että kun tulee ihan, jos elää maaliskuun, niin tulee 60 mittariin, niin voisin sanoa, että kuitenkin Husse päätyisi heti, että niin päivin pienemmässäkin 120, että
En 170 stiiliä havitellutkaan, että vaikka molemmat olisi ollut sama hintaisia. Niin. Tämä on jokaisen mielipidekysymys, että kummatkin on varmaan yhtä hyviä onkin. Onkin stiilissä ainoastaan. Pisti sen heti hanttiin näissä pienemmässä malleissa, että kun laipat on erilaisia, kiristyspulttia, millä kiristetään jotain ketjua, ne on takana kauempana, öljyreijät on eri kohdassa. Eli niin sanottu normilaipa, niin kuin noissa useissa muissa, niin ei käy siihen. Ei käy, niin sen takia oli ehdottomasti, että niin kuin hussee käy suoraan. Kiinan laippa, sen kun heittää metrin päästä sen sinne. Mutta noihin stileihin ei olisi käynyt, että 0,25 kun 0,20 AVP on tossa, siihenkään ei saanut enää kuin vuollon laippaa. Ja 1,4 ketju, no se ei meina mitään, mutta se yksi ainut stiili on ja sen takia en oikein stiilivanio ollut, että vaikka tämän saman tallin seinällä suunnilleen tässä kohtaa oli, sanotaanko 50 vuotta sitten, isäukon lyömä tai juliste, että steel on aina steel. Niin siinä vaiheessa sanottiin, että niin on, että silloin steeli ei ollut minkään raketteja ja muiden veronen sahana, mutta niistä nyt ei sen enempää jaaritella, että nykypäivänä varmaan niin kuin steel ja husse on ihan samanlainen, että kummasta löytyy kylästä. Parempi toi huoltoverkosto niille, että jos niitä käyttäisi siellä pärekorjaamolla, niin sama ainakin itse, että kumman valittisi. Tämä Kouvola on sellainen paikka, että tästä löytyy kummallekin. Mutta siinä vaiheessa mulla on sellainen saha, että me joudun viemään sen huoltoon ja korjaamolle. Niin siinä vaiheessa mulla ei ole moottorsahaa ollenkaan, että jos ei sitä pysty itse katsomaan. Ja sen takia sanotaanko tällaista uutta nykysahaa, mikä tarvii kytkeä tietokoneeseen kiinni? En huolisi millään konstilla, että siinä pitää olla LH ja T-ruuvi. Ruuvit pitää löytyä vielä, että sen pääsee itsekin säätämään, niin että siitä jotain ymmärtää. Niin ymmärtää sen päälle, että sen pystyy laittamaan tosiaan pöydälle kappaleiksi ja katsoo sen sielun elämän ja mikä tietysti kannattaa tehdä kaikille, että kaikille vehkeille, että tietää mitä ne on syönyt, niin ja aloittaa tietenkin noi käymättömien sahojen, jotka nyt ei vaikka ryntää heti täysille kierroksille alussa tai lähde käyntiin, niin aloittaa sillä, että kääntää nuo ruuit perusasentoon, jos sellaista on. Sanotaan, että kierros ja 1/4 tai 1,5 kierrosta molempiin, niin pitää lähteä sahan kuin sahan käyntiin, että jos ei se vielä hörähtäisi eikä kynttilä kastu, sen jälkeen ottaisi jollain injektioruiskulla ja jollain muulla ja antaa pienen hörtsyn suoraan kaasarista, että onko kalvot sen verran ihmeessä uudestaan, että nyt ei se lähde käyntiin ja jos se lähtisi, hörähtäisi käyntiin ja jäisi käymään, niin sitten ei muuta kuin niitä L- ja H-ruuvuja ja kääntää oikeaan suuntaan ja antaa käydä lämpöiseksi ensin ja sitten vasta kääntää mielellään sahaakin ja sitten kääntää sen siihen säätöön, kuka itsekin haluaa, että jos tahtoo pienemmät saan siihen rakennustyömiesten säätöön, että se käy pärreitteisi ota kierroksiin, sitten säätää siihen sen, että nyt ei sit puhuta, että olkoon se kiinalainen tai olkoon se sastiolamari tai olkoon se usvarna tai olkoon se stiili tai mikä tahansa, että tuppaavat nuo tekemään nuo pienkorjaamot sille ainakin täällä päin, että ne pärrää sille, ettei hän niin miten mitään. Mutta tämä oli niinku Kiinan sahojen tarina, että minkä takia ne tuli yhden ainoan ison vaahteran takia, että miten
miten olisi Hussen käynyt, jos sitä olisi joutunut huuattaa ja saanut sen ihan korjattua kokonaan pois. Että uhrataan ennemmin halpis Kiinan saha siihen, että saa se puu korjattua pihalta pois. Ja siihen tosiaan tolleen niin kuin laiskana hiljalleen tehtynä, vaikka olikin parhaimmillaan 3 kappaletta sitä siivoamassa, niin siihen meni kaikkiaan 2 viikkoa ennen kuin piha oli ihan kokonaan siisti. Että kaikki ne rojuini, että kyllä se vähän mokoma vaahtera työtä teetti niin monine haaroineen. Ja sitten joutui ottaa sitten vähän toisiinkin puita pois, mutta Kiinan saa odotti siinä, että niillä on jotain toivoa. Paitsi että nyt taas, niin kun jostain olen katsonut sellaisenkin ihmeen, että 40 husse olen määrätyn tiion löytänyt silleen, että siinä on teho 2,2 kilowattia. Eli sitä vanhaa tehoa ainakin, ja tuntuu, että siinä on sama saatanan voima kuin mikä on Kiinan 52-kuutioisessa. Että en tiedä sitten mikä on se sen oikea teho, mutta tällainen oli Kiinan sahojen tarina, että miksi niitä alkoi tulla ja miksi niihin alkoi luottaa, että tähän päivään mennessä niin ne on pelannut. Että tietenkin se saattaa olla kaatosahana, niin kuin toikin isompi nörtsikkä tai pensoni on kaatosaha, mutta karsintaa niin sitten on siirtynyt nyt niin ihan bensan kulutuksen takia niin pian 120 husse, että vaikka se vähän näivertämiseltä tuntuu se katkaisukin, että mutta jos pölli ei tai puu, mikä nyt ei on kaettu, että jos ei se ylitänyt sitä 40-45 senttiä, niin sen nyt nakertaa 120-selläkin vielä, niin 16 tuuman laipalla, niin ihan kohtuullisessa ajassa silleen, että kun huomaata nyt, että kun tätä ei tehdä ammatikseen ja töikseen, niin sit on eri asia taas, että monta puuta niitä kaataa ja miten ne haluaa kaataa. Että on ne kaataa joka helvetin suuntaan vinksin vonksin. Se on melkein ihan sama, mikä ammattisaha sulla on, kun joudut juoksentelemaan niiden puitten väliin, että saat ne karsittua ja pätkittyä, mitä teetkään niistä sitten. Polttopuita, meneekö sitten miksikä, niin se taas sitten vie enemmän aikaa kuin että jos tarvii 3 tai 4 puuta kaataa, niin kaet ne silleen, että pääset menemään kaikki 3 tai 4 puutakin yhtä aikaa sinne latvaan saakka pätkimään ja kääntelemään, ja niin siinä säästää paljon enemmän aikaa kuin olkoon vaikka kiinalainen saa kukaan ne yhteen rymppää ja karsit ne siinä, kun se, että kaet ne sikin sokin yksi vasemmalle, yksi itään, yksi pohjoiseen, yksi länteen. Sitten lähdet juoksentelemaan niiden puitten väliä, teet sitä turhaa kävelyä, kun voit tehdä yhden kävelyllä 2 tai 3 puuta, mitä on itse kaatanut aina silleen, että samaa syssyy, niin kuin, että pääsee kerralla kävelee ja saa 3 puhtaa. Viimeksi on vissiin kaettu kuin 2 silleen. Niin. Et siinä vaikka on huonomminkin leikkaava saha, vaikka kiinalainen, niin uskokaa huviksenne, että siinä säästyy aikaa. Jos aikaa meinaa säästää, kun kävelee vaikka 3 puuta latvaa saakka, pätkii, miten pitkäksi haluaa, kääntää ne ja takaspäin tullessaan, niin voi käännellä toisen ja pätkii takas tullessaan loppuun, kun se, että kaet ne vinksin vonksin joka helvetin suuntaa ja sulla on ammattisaha, juoksentele niiden väliin, niin varmasti ei. Stiilin 24 metrin ketjunopeus verrattuna ehkä Kiinan 18 metriin, niin ei varmasti tuota sitä tulosta, mitä sieltä haettiin, eli sitä ajan säästöön. Mutta tämä ei millään tavalla liittynyt taas siihen, tai ehkä liittyikin. Mutta tällainen hajatelma tuli nyt näistä, että minkä takia noin Kiinan saat alkoi niin kuin kiinnostamaan niitä tulla, että ihan halpuuden takia, että
tosiaan ammattisahana olisi niitä joutuisi käyttää, niin se menisi johonkin 550-570-2 uusseen sitten, että nimenomaan uusvarnaa, että elikää siitä, ottako stiilimiehet pahaksenne, että mie en stiiliä kuitenkaan, niin en valitettavasti suostuisi stiilikauppaa menemään, että niin ympäri minua ei saisi puuttua kuitenkaan, että jokainen on omaa mieltä noista sahoista. Ja se on ollut se Husqvarna, on ollut merkkinä kyllä, että olkoon se, kun jääkaappikin on Husqvarna. Että mut kukakin, että ollaan sitten merkkiuskollisia, jos ollaan, niin kuten myöskin määrätyille firmoille, että tässä ollaan merkkiuskollisia myöskin määrätyille firmalle, esimerkiksi sellainen kuittokalusto, että sieltä on ketjujen kaikkien muiden laippojen toimitukset toiminut perkeleen hyvin ja nopeassa ajassa, että sinne ja sitten sitä kiitosta saman tien. Mutta tällainen oli perjantai-päivän näistä Kiinan sahoista, että miksi niitä on. Että sellaista. Ei muuta kuin hyviä perjantai-päivän viikonlopuja illan jatkoja sinne, ketkä viittii katsella näinkin pitkään. Morjes!